No niin, ja nyt aletaan vähän Clash Royale, ja tää on tosiaan eka video tällä kanavalla. Ja tämmöisellä dekillä. Ja sitten mennään vaan suoraan battleen. Joo. Ja 8 areenalla tosiaan, ja 2523 trofia. Ja katsotaan, olisi ihan laittaa tämmönen kunnon kova hyökkäys tänne. Hogi plus Ice Golem. Ja katsotaan mitä kaveri siihen laittaa. No Tomi hoitaa ton. Toi meni ihan hyvin. Olisi voinut mennä paremminkin, jos ton skeleton tos kaikki kuollut. Okei. Fire Spirit ottaa ton. Näin. Joo, se oli helppoa. No ne saa jonkun verran damankea. Oho, ei olisi ehkä kannattanut, mutta... No ehkä katsotaan mitä se laittaa. Oh, nice. Noin, se toveri oli siinä. Joo, se toveri oli siinä. Sit voitais vaikka laittaa Ice Wizardi, joo. Tai vois laittaa kyllä ehkä G-skele vielä tuohon. Koska G-skele. Joo, näin. Tää menee ihan hyvin. Toi pommi tuhoaa kaiken. Yeah. Joo, nyt on alkanut ihan hyvin ja katsotaan sitten miten... Ei me toivottavasti nähdä tästä. Otetaan rauhallisesti tai otetaan nyt tässä. Sieltä laittaa tommosen. Se on aika paha. Koska toi on aika vaikea. Tällainen... se saa vielä... Joo. No se meni ihan hyvin. Se meni aika hyvin. Joo. Oli helposti puolustettua. Sain. Sitten voisi laittaa... No ei tee mitään damakea. Sitten voisi laittaa ehkä tähän. Vaikka... Goblinit. Et ne niinku... Näin. Just näin. Ei mitä... Mitä mä tein? Hetkonen, mulla on idea. Mulla on niin hyvä idea. Tämä on maailman paras, kaikkein paras idea. No ei ollut. Jaa. No se tässä on noi kaikki. No en edes saa. Mä pitää vaan saada täältä pois. Joo. Voisi laittaa vaikka tämmösen. Tähän. Sitten hyökätään. Ja laitetaan tuon. Noniin. Ja toi torni on meidän. Joo. Ei se enää voi mitään tehdä. Voihan se. Oho, mä en suoman. Nyt meni kyllä huonosti. Mutta taitettiin saada toi torni myös. Ei saatu ihan. Joo, hyvin. Hyvä. Näin, joo. Golden Chest tuli sieltä ja mennään vaan vielä seuraavaan peliin. No niin. Otetaan taas samalla, otetaan tästä Hogi plus Ice Golemi. Näin. Toi vaan, toi tosi ärsyttävää, kun toi on 8 levulla ja mulla on kuitenkin aika pieni levunen toi Ice Golemi, niin se edes tuhoa niitä. Okei. No onneksi mulla on Fire Spiritit. Joo, se meni vähän turhaan se 4 eliksiir. Toi sai... Ei, mitä mä teen? Osa näistä oli jotain niin turhaa. Ei, se saa tosi paljon damakea tehtyä tornille. No ei voi mitään. Kyllä. Ei se paljon tehnyt. 500. Ollaan vähän tappiolla. Tai aika paljonkin. Voitais ehkä laittaa tämmönen tosi kallis hyökkäys. Toivottavasti sillä ei ole mitään entä barbaarit. Sitten on vähän niinku riippää mun hyökkäys. Todella menee aika suht huonosti. Mutta eikö keksi miten mä saisin sen skeleton, jos se mirroraa se? Niin miten mä saisin sen? Mä ei se näytä mirroraamaan sitä.
Minä okei. Se tekee äärettömästi damakea toi puuranase, kun se tekee niin paljon damakea. No mieti. Pitäisikö aloittaa hyökkäin täältä puolelta? Ja ottaa niinku Inferno Tower samalla pois. Okei, tossa ei ole paljon mitään järkeä. Hitsi, mä olisin saanut sen ehkä Icecoinilla. Poistan roketin. Joo, se tulisi siihen tosi paljon eliksiä. Tuolla ton. Noin. Toi on niin ärsyttävää. Se on vielä virran. No niin, no toi tekee sitä damakea. Laitoin toi tohon vain nyt. Se on hyvä, kun se sai. Niin ärsyttävää. Okei, nyt sillä on sika paljon kaikkea. Saisiko me... Ei hitsi. Mä yritin... Ei ihan siitä. Vähän kauemmin olisi kestänyt, niin tois tuhannut ton pommi.